Aho, tervetuloa. Kiitos. Mukava nähdä teidät täällä näin runsas lukuisena. Minä olen Pasi Viheraho, tubettaja ja kuulun Suomen Kansa ensin puolueen eduskuntaehdokkaaksi Hämeen vaalipiirissä. Tämä terveydenhuoltohan on ollut sellainen keskustelun aihe, joka koko aika menee huonompaan suuntaan ja on havaittavissa, että jollain tavalla tämä on niin kuin ehkä haluttukin tilanne, koska en jaksa uskoa, että tuolla on 200 apinaa tuolla eduskuntatalossa. Päätökset kyllä puhuvat sitä sen puolesta. Näihin tarvii keskittyä, näihin tilanteisiin, terveydenhuoltopalveluihin pitää saada lisää rahaa. Takataskustahan tuntuu sitä rahaa löytyvän miljardeja, ties minne, tukipaketteihin ja muihin asioihin, mutta sinne Suomen kansalle ei tunnu löytyvän sitä rahaa. Ja tähän on tultava muutos. Hallituksen pitää erota ja porukka pitää laittaa vaihtoon. Ja vakavaan harkintaan pitää laittaa myöskin tämä ero EU:sta, koska kuinka moni täällä mahtaa kannattaa sellaista kompostitarkastajaa, mikä tulee teidän omakotitalojen pihoille katselemaan, että onko teillä komposti oikeinpäin siellä jossain nurkalla? Sinä tarvit töitä siellä. Niin, tää on just tätä hölmöyttä siinä EU:ssa, mistä pitää päästä oikeasti eroon. Puhumattakaan siitä, että siitä on tullut tulonsiirtounioni, mitä se ei todellakaan kuulunut olla. Lisäksi meillä taas kohta vietetään itsenäisyysjuhlaa. Kysynpä vain, mitä itsenäistä on valtiossa, jonka käskyt tulevat ulkomailta. Se on hyvin käsittämätöntä itsenäisyyttä, että emme saa itse päättää meille tärkeistä asioista. Ja tämä sähkön hinta. Tämäkin on aivan tekemällä tehty asia. Taas hyvin yksinkertaista hoitaa tämä asia niin, että suomalaisilla on oma riittoinen energiantuotanto. Se on täysin poliittinen valinta, että meillä ei sähkö riitä tällä hetkellä. Jos meillä oikeasti löytyisi sitä yhteistä säveltä, esimerkiksi näissä energia-asioissa, niin Suomi olisi omavarainen tässäkin asiassa. Huoltovarmuuskeissi tämän koronan suhteen osoitti, että kukaan ei ole hoitanut suomalaista hyvinvointia, huoltovarmuutta ja muita tekijöitä. Esimerkiksi tämä poliisien käyttämä virveverkko on ollut sellainen, että siellä on ollut salaus pois päältä. Sitä on voinut kuka tahansa kuunnella. Siihen on upotettu miljoonia ja taas miljoonia rahaa. Ja on jopa katvealueita, että meidän turvallisuusviranomaiset eivät pysty kunnolla kommunikoimaan. Ja rahaa poltetaan. Ja ihan sama asia tässä terveydenhuollossa. Rahaa palaa ja siitä huolimatta kansalaisten turvallisuus on vaarassa. Polttoaineen hinnasta sen verran, että eipä ole tullut meidän hallitukselle mieleen nämä syrjäseutujen asukkaat. He joutuvat pahimmassa tapauksessa kulkemaan terveydenhuoltomatkoja satoja kilometrejä. Ja pahimmassa tapauksessa heillä ei ole varaa edes käydä siellä terveydenhuollossa. Ja Kelalta kun kyselet, niin Kela sanoo, että eipä ole katto vielä täynnä, että koittakaa pärjäillä. Tätäkö on se suomalainen hyvinvointi? Minä peräänkuulutan suomalaista hyvinvointia ja sen takia minäkin yritän olla vaikuttamassa näihin asioihin. Ja mitä tässä on aikaisemmin tapahtunut,
meidän vallassa olevat puolueet on myyty A-katsastus yksityistetty. Yleisradiojakelutekniikka on yksityistetty. Tällä hetkellä muuten, että teillä näkyy TV-uutiset, mistä minun käsittääkseni tulee tällä hetkellä vain kokoomus ja vasemmisto ja sun muita uutisointeja, niin sen välittäminen maksaa vuodessa saman verran suurin piirtein kuin mitä tämä myyntihetkellä valtio sai rahaa tämän verkon myynnistä. Tämä ei ole mitään pitkäkestoista toimintaa. Muutosta tarvitaan. Toivottavasti hallitus tajuaa erota ja kansalaiset näkevät tämän tilanteen, missä Suomi tällä hetkellä on. Muutosta tarvitaan. Kiitos. Hyvä Pasi. Lahti eduskuntaan.